Ensimmäisen tason blokit on niin sanottuja kovablokkeja ja hardblokkeja, eli lyödään vastaan tavallaan, blokataan sillä tavalla, että se on vastahyökkäys samalla ja toinen jopa horjahtaa sinne, jos se tehdään hyvin se tekniikka ja sen jälkeen tai torjunta ja sen jälkeen siihen sitten vapaa lopetus. Kokeillaanpa. Niin kuin näette, niin tässä ei väistöjä juurikaan ole, vaan se linja pitää. Laitetaan se hyökkääjä väistelee, ei sitä tekijää. Lisäksi ykköstasolla on sitten kepin poisotot ilman asetta, eli vähän harjoitellaan sitä, että jos joku toinen hyökkää jollain kalikalla tai kättä pidemmällä päälle, joka ei ole teräase, niin kuinka sen saa pois.